pysy kamera siinä. Morjens, murmeli. Voi vittu, kun iski yllättävä laiskuus. Äsäs nyt kompakkailla. Olemme tämmöinen kipsi. Miksi mä ottanut silmät? No, kyllä tässä näkee. Luutava tässä on tämän ilman silmällä. Oho. Kertaas nyt hei tiivisti sieltä silleen iisisti. Mä laitan suhun kumivaseliinia vielä. Mä irrottaa sitä kopasta. Sitten tosta kattoo sen varovasti irti. Missäs pitussa ne venttiilit? Jakoketju menee kahelle. Tässä on nokat. Aika jyrkän oloiset. Vittu, kun tulppaa ei saa vieläkään tuon irti. Tässä mä oon vähän hämmästynyt. Mun täytyy kyllä hakea silmälasit, mutta... Tollanen on Huasunin neliventtili kannen. Mitäs vitus ne venttiiltä? Mitäs tuo nokka? Ei saatana. Ei niille mitään tarvitse tehdä. Onko niissä mitään, niissä on mitään säätöäkään? Voiko niissä palasäätö vai? Ei, nyt täytyy hakea silmälasit. Se on morjens.